Hyvää iltaa, arvon herra. Kuinka te olettekaan noin yksinäisen oloinen? Vittu ylös siitä! Siinä vaiheessa mulla saatana napsahtaa. Mä sanon silleen, että vittu toi sun naamas. Se saa mut voimaan pahoin. Pisse. Veitsi. Stidit. Mitä vittua? Ja taas tulee. Hyvää huomenta, arvon herra. Saisiko teille olla hieman aamukahvia? Nyt se läppäri kiinni siskopokas kutsista. Thank you.